Tällä videolla jatkamme reissua Norjan Lyngenin syksyisissä väreissä. Matkan aloitamme satumaisen siniseltä Blå Isvatnet jäätikköjärveltä ja päädymme Steindalsbränin upeaan laaksoon ja jäätikölle. Joo, lähdin tässä käymään tällä Blå Isvatnetilla. Oikeastaan tämän päivän yritys numero 2, sillä lähdin tuosta aiemmin käymään, mutta sitten tuli niin paljon ihmisiä tänne, että koin jo ahdistukseksi itselleni tämän, koska en ole mikään maailman supliikein ihminen ja tää hitteni. Tässä samalla tämä kuvaaminen ja höpöttäminen täällä, niin ei oikein ole mulle sitä sujuvinta juttua. Ja sitten varsinkin, koska suurin osa tästä ihmispaljoudesta, mitä täällä oli tänään, en kyllä ihmettele, oli aivan loistavan hieno päivä, niin oli suomalaisia tietysti, joten niin paljon se ei haittaa, jos kukaan ei ymmärtäisi, mitä minä höpötän, mutta kun he ymmärtää, niin jotenkin menin sitten viettämään aikaa takaisin autolle ja otan nyt sitten yrityksen numero 2. Jos nyt alkaisi jo väki tulemaan jo pikkuhiljaa tuolta poiskin. Mutta tosissaan en kyllä ihmettele. Päivä on ollut mitään hienoin verrattuna eiliseen vesisateeseen. Että kyllähän näissä maisemissa niin kuka tahansa haluaisi ulkoilla. Maastohan tänne ei nyt ilmeisesti ole kovinkaan suuria nousuja, mutta tämä matka tänne on aika tämmöistä kivikkoista ja sen takia ne oikeastaan minä lähdin tässä itsestään. Päivi jäi tonne Rymyn kanssa ja ne käy tuossa vähän lähempänä tekemässä jotain pieniä lenkkejä. Sinällään täällä kyllä tänäänkin on paljon koiria käynyt, että kyllähän tänne ilmeisesti pääsee. Ilmeisesti tuo loppu on se kaikista pahin kivikko, mutta kerta tosissaan meillä tuo Rymy on toipilas noista välilevyn pullistumista. Ei haluta millään tavalla riskeerata hänen kuntoa lähteä tänne kivikkoon itteensä satuttamaan, niin tällä kertaa sitten menen taas itsekseni täällä. Sinne vaan se kivinen polku jatkuu, joten ei kun taas töppöstä toisten eteen ja menoksi. Eli tälleen suomalaistyyli, kun aina pitää valittaa jostain, niin jos tästä nyt jotain valittamista oikein väkisin haluaa keksiä, niin täällähän ei saa dronea lennättää. Tää olisi kyllä aika mahtava paikka muuten lennättää dronea, mutta täällä se on kielletty ja ymmärrän kyllä miksi, niin sen takia drone pysyy repussa, eikä nouse ilmaan. Tää oikeastaan se jäi jo autoon, koska en viittinyt edes ottaa kantamukseksi mukaan tänne näin. Mutta jos sais, niin olisi kyllä aika makea paikka lennättää dronea. Joo, eli tää loppu onkin sitten vähän isompaa lohkaretta, että tässä pitääkin pikkasen enemmän katsoa mihin astuu, ettei nilkkaansa muljauta, mutta toivotaan, että tuolta ison rykelmän takaa niin alkaa jo sininen järvi häämöttää. On hieno. Kyllä se on uskomattoman turkoosin värinen näinkin harmaallakin säällä. Hieno järvi. Hienot vuoret.
hieno paikka ylipäätään. Nyt on Blåisvatnet ja Aspenvatnet jäänyt taakse ja taas näytti tää keli muuttuva tällaiseksi hyvin sateiseksi. Koko yökin oli sateinen, vaikka ei pitänyt. Vähän ennätettiin illalla nähdä revontulia, oikeastaan Päivi sai vaan kuvaan. Minä en ennättänyt edes kameralla saada, mutta sitten sen verran pilvistä tuli, että ei niistä oikein mitään kuvaa tullut. Ja muutenkin kyllä yö meni vähän semmonen, että Rymyllä meni vatsa sekaisin ja hän herätti tuossa 2 jälkeen, että siitä asti onkin sit aika lailla valvottu, mikä varmaan kyllä naamasta näkyy, mutta että näillä silmillä nyt sitten mennään ja tässä kelissä mennään, että lähdetään taas etsimään jotain uutta paikkaa mihin menisi. Että aina ei tää vanlife tai karavaanarihomma niin lifea tai glamouria oo, että välillä näköjään tulee tällaisiakin hommia eteen, mutta ei se mitään. Eiköhän me niistäkin tää selvitä, mutta mennään tosissaan tänään vähän tämmöisillä pienemmillä siirtymillä eteenpäin ja yritetään silti nauttia kaikki mikä tästä säästä tänä päivänä meille annetaan. Meidän tämän päivän kohteeksi valikoitukin tämä Steindalsbreen, eli tästä lähtee tämmönen reitti tonne Jäätikölle, joka on tommonen vähän yli 6 kilometriä. Lähdinpä sitä nyt sitten tässä vähän katsomaan, että minkälainen reitti se on. Kuulemma maisemat matkan varrella pitäisi olla hienot. Ja tosissaan nyt päätin kyllä, että tällä kertaa perillä ollaan silloin kun perillä ollaan. Eli sen verran huonosti meni toi viime yö Rymyn takia, että jäi kyllä oikeastaan unet ihan olemattomiin. Niin semmonen on kyllä vähän olokin. Niin nyt ei ole sitten pakko päästä Jäätikölle asti. Et sen verran armollinen olen tässä itselleni. Eli perillä ollaan sitten kun perillä ollaan. Ja jos jaksetaan Jäätikölle asti, niin mennään. Jos ei, niin sitten ei mennä ja ei haittaa. Sitten mennään joku muu kerta. Mutta lähdetään nyt kuitenkin katselemaan, että minkälaisia ne nämä Laakson maisemat täällä on. Jaahas, se on sitten niinku vissiin vähän kierretty. Hieman liukkaita ovat nuo puitten juuret. Muistutus itselleni.
En tiedä onko muistakin, mutta minusta tuo on vähän niinku minisaana. Tuuli täällä tahtoo hieman yltyä. Mutta nytkö saa sanoa, että ei huono. Vesi tässä pauhua, mutta oli kyllä niin komeen näköiset kuohut ja maisemat tuolla taustalla, että pakko oli vähän kokeilla räpsyttää kuvia. Saas nähdä, mitä tästä tuli. Eli nyt pieni evästauko ja matka jatkuu sitten. Hirveätä vauhtia tää meikäläisen meno ei ole ollut, kun taas tullut jäätyä tuonne ihastelemaan veren virtausta tuolla. Mutta on kyllä hieno laakso. Ai että. Ei voi taas kun yrittää keksiä mahdollisimman suuria ylistyssanoja, miten hienoa on. Mutta tässä pienet eväät, sitten matka jatkuu. Eli tässä tosissaan on tällaisia pieniä mökkejä, jota saa vuokrata muistaakseni, jos haluaa täälläkin aikaansa viettää. Ja mikäpäs täällä? Komeet on maisemat. Siellä se jäätikkö häämättää. Ensimmäinen näköhavainto jäätiköstä tällä reissulla. Että ei nyt ainakaan ihan olla eksytty. Oikealla polulla ollaan. Ei kun jatketaan vaan matkaa eteenpäin vielä kun jaksetaan. Upea on kyllä tämä laaksokin. Aivan mahtava. Kyllä tässä tuntee itsensä taas aika pieneksi. Norjalaisten kyllä pitäisi kehittää tätä palvelunsa hieman ja täällä pitäisi olla sellainen vuokrattava laamapalvelu, joka kantaisi tänne kaiken kameravarustukset tänne. Niin tää olisi paljon helpompaa tää homma. Kun ei tarvitsisi itse rahata kaikkea näitä ylämäkiä, tätä varustusta. Ja eihän se tietenkään tää ensimmäisen nyppylä päälle loppunut vaan. Vielä on seuraava kivikasa, mikä pitää kiinni. Mutta eihän täällä taas maisemista voi valittaa, kun katsoo takaisinpäin, mistä sitä tuli. Siellä se jäätikkö on silmissä siellä vielä, mutta vielä on matkaa. Ei se ollutkaan tuo nyppylä vielä. Viimeinen nyppylä. Vielä on ainakin yksi. Pidemmälle ei näe, mutta toivottavasti ei tule kovin karvaita pettymyksiä tuon nyppylän kohdalla. Siinä se nyt on. Stensdalsbreen jäätikkö. 450 metriä merenpinnan yläpuolella. Oli kyllä uskomattoman hieno reissu, matka tänne näin. Suosittelen kaikille, ketkä tällaisista on kiinnostunut. Ja jos olet täällä käynyt, niin laita kommentti, mistä itse tykkäsit näistä maisemista. Mulle se varmaan ehkä kuitenkin oli toi jokilaakso tossa. Se oli kyllä uskomattoman upean näköinen. Kyllä tää jäätikkökin on, ei sitä voi kieltää. Mutta mä lähden pikkuhiljaa takaisinpäin tossa. Katsotaan vielä, olisiko sääjumalat armollisia ja saisiko tuossa yhtään muutamia kuvia vielä otettua matkalta takaisin, niin nähdään seuraavalla kerralla.
tähän päättyykin syksyinen reissumme. Kiitos kun jaksoit katsoa, ja jos viihdyit videon parissa, niin tilaa kanava ja katso vaikka tämä video seuraavaksi.